Kurikassa on tehty kalusteita ja kalustekauppoja jo 45 vuotta. Miten kaikki oikein sai alkunsa? Siellähän on tällainen huonekaluteollisuuden kertymä. Ja nykyisen toimitusjohtaja Timo Viitalan isä aikanaan aloitti siitä, että hän lähti myymään näitä naapuripitäjissä tehtyjä huonekaluja. Ja nyt teette yhteistyötä Maskun kanssa. Millainen tämä yhteistyö on? Yhteistyö on ollut äärettömän hedelmällistä. Me ollaan tehty jo vuosia, aloitettu vähän pienimuotoisemmin, mutta tänä päivänä täytyy sanoa, että meillä on hyvin laaja ja syvä yhteistyö. Ja tämä meidän koko tuotanto perustuu täysin räätälöintiin. Että vaikka tehdään määrällisesti paljon, niin jokainen tuote, joka meiltä lähtee ulos, on itse asiassa asiakkaan jo huonekaluliikkeessä itse valitsema kokoonpano, verhoilumateriaaleista lähtien tai jalkojen väreistä jopa asti. Niin kyllä, sen on asiakas itse omaan kotiinsa valinnut sellaisena kuin haluaa. Mikä teille on Pohjanmaan tuotannossa tärkeää? Kestävyys kaiken kannalta. Ja nyt se, kun me olemme juuri lanseeranneet tämmöisen uuden sohvamalliston ja tavallaan tuotekonseptin, mihin liittyy erittäin läheisesti ja täysin tämä ekologinen vaihtoehto, niin tämä kertoo myös siitä, että me halutaan nimenomaan panostaa siihen tuotteen elinkaareen ja siihen, että hyödynnetään jo näitä mahdollisesti kerran tuotettuja raaka-aineita ja materiaaleja niin, että saadaan niille uusi elämä. Tehän teette ihan latua ja olette vieneet sen kierrätyksen tosiaan mahdollisimman pitkälle alusta loppuun, ettei vaan pintamateriaaleja. Mitä kaikkea te olette oikein huomioineet? No, me ollaan otettu asia hyvin perusteellisesti työn alle, eli meillä on tällainen noin 2 vuotta kestänyt tuotekehitystyö takana. Ja me ollaan menty koko runkopuusta, kaikista lisäpehmusteita, mitä sohvassa on yllättävän paljon, niin menty hakien vaihtoehtoja tälle öljypohjaiselle vaahtomuoville, mikä on nyt kuitenkin aika iso osa sohvan sydäntä. Ja nyt me ollaan siinä onnistuttu siinä määrin, että meillä on saatu luotua 3 ihan eri mallia. Tärkeintä on ollut tietysti se, että nämä tulee olemaan ihan tavallisen näköisiä sohvia, jos voidaan asia näin ilmaista. Eli nämä on ihan suomalaiseen kotiin arkipäivään kuluttajalle tarkoitettuja, missä sitten on se kodin sydän, eli se sohva. Ja me ollaan menty todellakin läpi kaikki nämä materiaalit ja päädytty sitten siihen kokonaisuuteen niin, että se istumamukavuus säilyy. Se täytyy tietysti olla teollisesti valmistettava, mutta laadukas, kestävä ja todellakin se kutsuva istumaan ja lepäämään. Mistä tätä luontosarjaa sitten oikein saa? Tällä hetkellä olemme sitten päätyneet niin hienoon ratkaisuun, että maskumyymälöihin tämä tulee nyt sitten jonkun ajan kuluttua. Elikkä sehän leviää silloin ihan voi sanoa Helsingistä pohjoiseen ja idästä länteen.